Terve. Mites lento on mennyt? Mitä sä olet mennyt tekemään? Kaiken piti olla kunnossa. Uusi tehdashalli, voimalatilaus ja tämä pitkä tukka tässä haluaa ostaa kaikki mun osakkeet. Ja mitä varten se istuu toimarihuoneessa? Nyt ei varmaan kannattaisi... Ja missä kaikki työntekijät? Ne on irtisanottu. Sen kerran, kun minä selkäni käännän, niin sinä pilaat kaiken! Tähänkö on tultu? Tyhjä tehdashalli. Lappu luukulla. No ei... Mitä?! Älä sano mitään! Perkele.